kyllä tämä mielenkiintoista on vieläkin, että en itse tarkoituksellisesti muuta kuvioita ainakaan tietääkseni koko ajan, mutta mukavasti tässä niin kuin sillä tavalla muotoutuu asiat uudelleen, eikä silleen niin kuin huonompaan suuntaan ainakaan voi sanoa menneeni, että kyllä mä oon niin tyytyväinen näihin muutoksiin ja jännitän, mitä hän seuraavaksi. Niin, no mitä seuraavaksi on tulossa, levy kautta musiikkirintamalla? No sehän olisikin jotain tosi radikaalia ja uutta ja ihmeellistä näin muusikolle. Ei se ole lainkaan radikaalia, mutta se on sellaista, mikä saattaa yleisöä kiinnostaa suuresti. Joo, ei ole tarkoitus olla paskamainen, vaan siis kyllä se kuuluu tähän hommaan, että levyjä yritetään tehdä ainakin. Toivottavasti saadaan julkaistua tuossa kevään aikana taas. No mutta hei, kerro sitten joku radikaali muutoksen suunta. Ei mitään, siis ei ollut tarkoitus myöskään ilmaista, että olisi mitään radikaalia tiedossa. Että tällaista aamulla herään ja sitten on kaikki siinä välissä ja sitten mennään nukkumaan. Että, sitähän se on ollut alusta lähtien. Asuuko se vielä siellä Brunbarvissa? Kyllä mulla on se paikka siellä, mutta hyvin vähän ehtii kyllä aikaa viettää nykyään, pari päivää viikossa. Eli ootko kaupunkilaistunut vai missä päin maailmaa vaikutat tällä hetkellä, no tai siis Suomea? Liike on vahva, että koko ajan vähän mennään paikasta toiseen. Toi niin kuin työ vie ja ihmiset vie ja jotenkin tuntuu ihan hyvältä olla liikkeessä, mutta kyllä sitten taas kun pääsee pariksi päiväksi vaan olemaan tai luontoistumaan, niin sekin on kyllä hyvä vastapaino sitten. Eli tästä voisi päätellä, että teet aika paljon keikkoja tällä hetkellä. Tänä vuonna on reilut 100 nyt näyttäisi tulevan täyteen. Et onhan se niin kuin periaatteessa, jos ajattelet, että jaat sen vuoden päiville, niin se on melkein joka kolmas päivä keikka. Et ei siinä niin kuin, no ne on usein, saattaa olla samanakin päivänä 3, mutta kuitenkin tässä reissä. Tuossa kirjassa kerrotaan Brasilian keikoista. Vaikutti aika mielenkiintoiselta. Oletko kiertänyt joko itse tai bändin kanssa Jamaikalla? En ole käynyt, eikä ole nyt suunnitelmiakaan mennä. Se on vähän, se vaatisi ehkä aika spesiaalin tilanteen, että siellä saisi tavallaan niin kuin paikallisen yleisön innostumaan tällaisesta. Että ne saattaisi olla ehkä enemmänkin vähän silleen, että mitä pelleilyä tämä on. Eikä mun sinänsä, se on mulle ihan fine, ei se haittaa mitään. Kyllä se joku saattaisi dikkaillakin, mutta ainakin mitä mä oon kuullut sellaisilta, jotka on siellä reissannut, niin ne on vähän, ei kyllä välttämättä ihan, mutta voi sitä joskus testata. Eli ei putoa ainakaan suorilta vai? Ei välttämättä, tai siis mitä mä siitä tiedän, en mä oon siellä käynytkään koskaan. Ehkä joskus, mutta Brasilia on tarkoitus mennä nyt syksyllä uudestaan, tai siis tuossa kuukauden päästä. Eli jonkin sortin työmatka bändin kanssa vai? Ihan DJ-pohjalta tehdään. Mites Kati, onko sulla suunnitteilla jotakin muuta